Meillä oli tänä aamuna aamupalaksi punaisia marjoja, vadelmia ja puolukoita ja hirssipuuroa. Hirssipuuro saa kiehua hiljalleen noin 10 minuuttia. Tiesitkö muuten, että puolukossa on yhdisteitä, jotka voivat ehkäistä virtsateiden infektioita estämällä bakteereita tarttumasta virtsateiden seinämiin? Tämä tekee niistä hyödyllisen erityisesti naisten terveydelle. Sitten kun puuro on kiehunut, niin kaadan sen marjojen päälle, jolloin marjatkin sulavat hyvin. Puuron päälle laitan höysteeksi vielä ruusunmarjajauhetta ja mehiläisen siitepölyä ja ruokalusikallisen oliiviöljyä. Näillä eväillä on päivä valmis alkamaan. Ja vatsakin kiittää. Mukavaa ja aurinkoista päivää just sulle.